No niin, tuosta vedetään sit toi. Sitten otetaan maha auki. Ai. Noin. Pää pois. Sitten otetaan Hakkana kun video tulee. Joo. Katoppa ne äkkiä se hakkee. Niin, se tästä tulee tuolla. No. Ja tuosta nahkasta kiinni. Peukalo tuonne. Ja nahka pois. Toiselta puolelta. Niin, ei tämä ole. Otetaan nahka pois. Tästä otetaan kiinni ja otetaan. Vedetään näin. Otetaan Asian kerralla. näin. Otetaan toinen. Otetaan. Vedetään tuonne vettä. Minun reissu sinä olet. Niin, tuosta lähtee ja tuolla Noin. pikku poikkeama haapat. Näyttääkö pikkusen pyöreäkin kulkua nyt? No. Ai minä en koeta sen niin sitten kun käy leikillä eikä ole kilometritä paljon. Pää pois. Niin, toi katsotaan poliisi 597 on yhteen. Suolet. Noin. Otetaan tästä nahkan päästä kiinni ja vedetään nahka pois. Mikä mä oon käynyt Kempeleen pyörällä. Toiselta puolelta otetaan taas nahkasta kiinni ja vedetään nahka pois. Tuosta lähden ja Sitten otetaan nämä eväät. takaisin ja 15. Sitten otetaan tuosta evää. 15,62. Se on valmis.